Eevee! Nyt rynnätään suoraan Trialiin. Kapteeni Lana käyttää vesityyppi Pokemoneja. En tietenkään halua, että uit sinne, koska ethän sä osaa uida. Hähä, mä osaan. Shut the fuck up, mate. Jaha, sä todella haluat miehen itselläs. Mut mun täytyy ihailla noita sun teleportaatiokykyjäs. Mameluukkikala! Älä syö meitä! Oh my fucking god! Creepia! Oh, critical hit! Seuraavaksi tulivuorta kohti. Mutta ensin mennään kiusaamaan varmaan noita sudavuudeja. Mulla ei ole yhtäkään Pokemonia, kenelle mä voisin antaa Wateriumsiin tällä hetkellä. Välttämättä. Tai ehkä Crabrawlerille, koska sehän oppii Bubblein ja Bubble Beamin kuitenkin, vaikka ei ole vesityyppi Pokemon, mut... Juu, jospa nyt poistuisitte. Let's do... Okei, näköjään riitti ainoastaan se, että mulla on se esine tuolla repussa. Miten ne näki sen ylipäätänsä? Ne aisti sen. Kyllä. Tästä me vaan otettiin se näkymättömästi ja epäilyttävän salakavalasti esiin. Joten siksi saamme mystistä vettä. Että jos niitä tulee vielä lisää, niin voidaan heittää sitä pyhää vettä niiden päälle. Koska kukaan ei tykkää pyhästä vedestä. Tuo saattoi triggeröidä ihmisiä, mutta mikäs siinä? Mä oon tosiaan tässä vähän aikaa seuraillut Killmonday Studiosin striimejä, eli siis he, jotka ei muista, niin Franbone tekijät. Ja he tosiaan tällä hetkellä, he on varmaan, taitaa olla 3 kuukautta. 3. kuukausi kyllä jo meneillään, mitä nyt näin muistaisin, että he on kehittämässä uutta peliä nimeltä Different Galaxy. Eli tämmönen, siis grafiikat on melkein ihan samanlaista kuin Franbossa. Mutta mitä mä näistä striimeistä on saanut irti, vaikka peli on aikaisessa kehitysvaiheessa, niin siinä voi kävellä paljon laajemmin ja siihen peliin tulee myös ääninäyttelyä, muistaakseni. Ja lyhyesti siis pelissä on kyse siitä, että seikkaillaan Different-nimisellä kissalla eri galakseissa ja mä oon tykännyt tosi paljon siitä, mitä mä oon tähän asti nähnyt. Se on Franbone kaltainen peli sillain niinku sitä itse kauhuteemaa ehkä lukuun ottamatta. Mä en oo ainakaan siitä mitä hän on suunnitellut tähän asti, niin en oo nähnyt juuri ollenkaan kauhua. Että siinä oli yksi creepin näköinen hahmo, minkä nimeä mä en muista. Mut niinku muuten. Muuten se vaikuttaa ainakin semmoiselta peliltä, että mä tuun läpi pelaa sen sitten kun se tulee ulos, mutta se on tosiaan aikaisessa kehitysvaiheessa, että niinku siihen saattaa kestää aika kauan vielä. Sitten päästään sitten Franbohun ja niin se pelien salaisuuksia jakso. On ollut mielenkiintoista nähdä, kuinka ihmiset on kuitenkin pyytänyt siitä. Toi on niin suloinen ilme. Abs, sinä saat ihan punaisen Pokebeanin. Toi on oikeesti suloinen Pokemoni. Yllättävänkin suloinen. Niin. Niin mähän sanoin yhdessä vlogissa, YouTuben subbiboksi nyt on semmonen ja muutenkin niin kaikki ei oo nähnyt sitä. Niistä on aika pitkä aika, kun mä sanoin, että mulla meni motivaatio sen Franbone PS-jakson tekemiseen. Nyt mä en tosin tiedä, siis mulla on kännykässä muistio, missä mulla on tällä hetkellä varmaan jotain noin 10 pelien salaisuuksia aihetta, mistä mä voisin tehdä jaksoja. Ja Franbone on nyt vähän kysymysmerkki vielä, että teenkö vai enkö tee. Sen verran mä sanon, että se nyt ei ainakaan tule seuraavaksi tulemaan ihan siitä syystä, että on muita aiheita, jotta mä oon niinku... No mä nyt muistaa, jos mä olin luvannut, että mä teen... Tai siis... Olinhan mä oikeastaan luvannut, että... Vaikka en sanonut, että minä lupaan, mutta... Undertalein muista easter eggeistä se PS-jakso olisi vielä kiva tehdä, että... Vaikka kuinka jotkut tulis sanomaan, että Undertale on kuollut peli ja se kyllä ei todellakaan mun silmissä oo ja sen lisäksi mä oon oikeastaan, siis niinku Gasterista kun puhutaankin, niin häntä on tullut tutkittua lisää tässä, vaikka
Siis mä saatan tehdä ehkä vielä yhden videon Gasterista, mutta se ei tule PS-jakso, vaan ihan tällainen tavallinen video. Siis ei mihinkään sarjaa kuuluva video, sillä selvitin jotain mielenkiintoista hänestä. Ja oikeastaan siitä, että missä järjestyksessä hänet luotiin peliin, niin se saattaa kertoa tiettyjä asioita. Tulihan likaa mun DS:llekin näköjään. Työtä. Pitäisikö laittaa repelsit päälle? Nyt voi vähän harmittaa. Hetkinen. Banjola Townin takaosassa on superrepeli piilossa. Niin, tästä mulle kerrottiinkin. Mutta ei sitä, mitä mä odotin kuitenkaan. Joku tosiaan sanoi, että maatilan takana olisi Thunderstone. Nyt löytyy Sleep Talk ja Super Rebel. Mä nyt vielä varmistan. Okei, mä en voi käyttää sitä Outlandia tässä. No täällähän mä voin käyttää. Niin siis se johtuu vaan ihan siitä alueesta, missä olin, että siellä mä en voi käyttää noita Rightboxia ilmeisesti. No niin! Mudsdale! Tämä Pokemon. Niin pirun siisti. Sinä siellä, kouluttaja! Voitko tulla avustuksekseni? Täällä! Sun silmäsi! Damn! Mitä sä oot vetänyt? Marjapojat, morjesta! Joo! Älä yritäkään kääntää enää selkeäs meille! Ja sinä! Sä oot sen Numskull Trainerin Melemelestä! Joo! Nää ilkikuriset jätkät ovat Pokemon-varkaita. Tunnetko sä heidät? Ei mulla mitään tekemistä heidän kanssa. En todellakaan tiedä. Sun silmät pelottaa mua. Teidän taas huvittaa mua. Yo, for real? Minä olen Hapu. Elämä suuressa kaupungissa totaalisesti on jotain erilaista. Pokemon-varkaita, jotka ryömivät ympäriinsä. Ja. Mä annan tehtävän sulle. Nää jo mun ajan arvosia. Me ollaan varkaita, joo. Tää on ihan legittiä bisnestä. niin. Rifluuniako yritettiin pölliä. Me vaan mokattiin tuolla Melemelessä. Ja meidät lähetettiin Akalaan Exile. Mä en muista tarkalleen mitä se oli, mutta ette varmaan hyvissä termeissä tullut tänne kuitenkaan. Me ei vaan häivitä tällä tavalla. Tajuutteks te? 2 vastaan 1, oisko? Ja oikeasti peli. Anna heille mahdollisuus. Ne on niin paskoja yksit. No niin, joo. Nyt sieltä tulee taas joku yksi Tsubatti tai Drowsy. No niin, Drowsy. Eli sä olit... Mä en muista oliko tää B vai A, mutta... Eiku B-hän se oli. No, ole iloinen siitä, että sun ei tarvii kohdata tätä nakuttajaa enää, koska... Hän pounas sut viime kerralla aika kovasti, mutta... Nyt pounaa sut astumalla sun hikkeli kärsäs päälle. Flinch, no niin, sitä mä odotinkin. That was a very expected move, koska olen strategisesti erittäin lahjakas. Drowsy on sen verran pullukka, mä tiesin, että se ei häviäisi, siis feinttaisi yhdestä bulldozista ainakaan. Ja Stompilla taisi tosiaan olla joku 30% mahdollisuus saada flinchia aikaa nyten. Aika suurella todennäköisyydellä periaatteessa, koska 30% meinaa aika paljon Pokemonissa. Mut juu, mitä mä nyt oli sit Gasterista? No siis, niin eipä sen kummempaa kuin, että joku video siitä hänestä saattaa vielä tulla jossain vaiheessa, ja mä en tiedä, Gasterkin on näitä pelihahmoja, jotka välillä vaan vetää mua takaisin häneen päin, koska niinku, hän on kuten Uboa oikeastaan, että siis Gasterista on enemmän tämmöstä hajanaista infoa ympärillä. Uboa enemmänkin vaan on ja hänestä on paljon vähemmän juttua, mutta Gasterista kun on enemmän näitä asioita, niin löytyy vaikka mitä spekuloitavaa. Mutta hänestä ja noista muista mainitsemistani asioista myöhemmin. Kaikki näiden häviöiden kanssa! Me suututetaan pomomme totaalisesti! We're so fucking salty! Nää kyyneleet maistuu suololta, jos on sun syytä, Floon! Mudsdale! Astu niiden päälle! Tulee olemaan totaali sotku siivota jälkeenpäin, mutta mä kyllä siivoan jos tarvitsee. Jou, lähetään helvettiin täältä.
sun on parasta kuunnella siihen, mitä mun homie sanoo, ja drillata tuo paksuu kalloasi. Seriously. Sä et saa unohtaa tätä numbskull. Juu. Teistä ei koskaan tule olemaan mulle mitään vastusta. Ja vaikka tuo manaus kääntyisikin mua vastaan, niin mä olisin iloinen, koska mä haluaisin kunnon matsia tuollaisten kanssa edes jossain välissä. Pääsitkö sä nyt kotiin tästä turvallisesti, Drifloon? Pääsin. Drifloon on oikeastaan aika epäilyttävä Pokemon. Jos sen Dex-entryistä olette kuulleet, niin tiedätte mitä tarkoitan. Mukava nähdä, että hän pääsee kotiin omillaan. Mun täytyy kiittää sua tuosta. Anna minulle nimesi. En anna! Pidä oma nimesi. Sun oma nimi on muutenkin, kuten sinäkin, hieman epäilyttävä. Makee. Se on hieno nimi. Mutta saat pitää sen. Tykkään tavasta, millä sä todistelit. Majde ja minä kävellään aina Alolan ympärillä ja yritetään savuttaa meidän tavoitteemme, koska tavoitteet on perseestä. Mutta ehkä me kohdataan joku päivä vielä. Ja ei sun tarvii jäädä meille mitään velkaa. Jospa vaan annat meidän olla rauhassa. Ja näin. Noi silmät on oikeesti jotain. Niin, nyt hän puhuu Battle Royaleista. Tän pelin uutuuksia taas. Mikä on ihan mielenkiintoista siis. Siitä oikeastaan myöhemmin. Mä en toisaalta oo ehkä ollut tästä Battle Royaleista niin innoissani. Mut täällä on Battle Royale Dome ilmeisesti kuitenkin. Royal Avenue. Ja mitäs täällä päin oli lisää paikkoja. Mä luulen, että sun pitää kouluttaa sun Pokemoneja. Mitä ihmettä? Minkä perusteella sä tollaista päättelet? Hoidettiin äsken ihan niinku luikauksella tommonen Team Skull Gruntti, okei, ne ei kyllä paljon mitään ole, mutta ja sä oot meille semmoista sanomaan Cubonella. Ei millään pahalla Cubonia kohtaan, Cubone on aivan mahtava Pokemon itsessään, mutta kovat on puheet tommosella blondilla. Miten mahtavaa tai ihanaa tommosella ilmeellä vieläpä. Hyvää työtä jälleen kerran, Epona. Mulla on jotenkin semmonen tunne, että joku mun Pokemoneista kehittyy kohta. Mitäs täältä löytyy? Ei sinne lisää. Rare Candy jälleen kerran, okei. 4 Rare Candya. Mun ne kannattaa oikeesti vasta kuluttaa aika myöhään, että vaikka niitä onkin nyt paljon ja tekis mieli kuluttaa, niin no. Ja turhaan rikottiin ne tosta toiselta puolelta. Vai rikottiinko? Ui! Sinä! Sähän olit yksi niistä, siis sama sprite kuin näin meidän epäilyttävät moikkaajat. Siellä mikäli hotellin edessä, mä en edes enää muista mikä se oli. Oricorio pärähtää sieltä ja tää on sitten toinen versio, oiskohan tää ollut Fireflying, samaa tyyppiä kuten Moltres, eli ei kivistä tykkää kyllä yhtään. Ja mun täytyy sanoa, että tää on ehkä mun vähiten suosikki näistä kaikista Oricorioista. Ei silleen, että mä ylipäätänsä välittäisin niistä kauheasti. Kyllä mä itaisessa Roosa voisin laittaa kehiin. Mut ehkäpä mun täytyy sanoa, että tällainen designin kannalta mä tykkään ehkä ihan eniten siitä punaisesta. Niin paljon eri niin tossa me käytiin jo. Ja tästä päästäänkin uuteen kaupunkiin näköjään. Ei, tää on Hihi City, mutta päästään toiselle puolelle sitä, I guess. Nyt mä en meinaa yhtään muistaa. Siis niin. No mennään nyt aluksi tänne kuitenkin. Ja kyllä me varmaan päästään tosta sitten uusiin paikkoihin. Vaikuttaa aika isolta kaupungilta toi Hihi, miten se nyt lausutaankaan. Mulla on jotenkin semmonen tunne, että täällä on jotain tällaisia Battle Tentin tai sen kaltaisia juttuja. No, siitä Battle Royaleista puhuttiinkin, niin vähintään nyt se Machampiakin täällä on, että täällä pääsee varmaan reenaamaan. Saa nähdä mitä kaikkea pääsee reenaamaan ja mitä skillsei pääsee testaamaan tässä paikassa. Tää lisää näitä Zygarde-sellejä ilmeisesti. Nyt mä vähän jäin miettiä sitä, että en varmaan missannut tuolla aikaisemmassa paikassa
yhtään sellaista. Ne on välillä vähän vaikeet. No siis ne hehkuu tolla tavalla, mutta musta tuntuu, että mulla on saattanut jäädä välistä jotain tommosia Saigariselle. Ja voitte kommentoida siitä, jos te tiedätte jotain tarkkoja sijaintoja, mitä mä oon saattanut unohtaa. Joo, siellä ylhäällä oli jotain mielenkiintoista meneillään vissiinkin. Pitäisikö sitä yhtä tommosta Battle Royalea kuitenkin kokeilla? Hetkinen, pääseekö tonne ylös? Mut mennään tänne, mihin meidän kuuluisikin ainakin tuon punaisen lipun mukaan. Tsekataan meininkiä. Gladion. Miksi mä teen tätä? Joka kerta, kun jokin tuo mut alas, niin mä päädyn tänne takaisin koko ajan. Come on, lol. Haudataan surumme yleisöön. Hän on varmasti aika rankka itselleen. Kuulostaa tutulta. My circuits are all up. You might not ever be royalty, but you might... Niin. Minulla on nyt niin kuninkaallinen olo, kun menen Battle Royale-nimiseen paikkaan, että sen takia tänne tullaan. Gladion, haluaisitko kertoa lisää surustasi? No, me vaan ignorataan hänet kuitenkin. Joo, moro Gladion, haluaisitko kertoa suruistasi? Ei meitä oikeesti kiinnosta. Mitä? Rey Mysterion näköinen mies. Tai Sin Caran näköinen ehkä, jos te olette VV:tä seurannut. Mä en tiedä, onko Sin Carakaan enää edes siellä painimassa, mutta painiveininkiä. Ja hän on nimeltään Masked Royal, tai siksi häntä kutsuvat. Onpas hyvin omaperäinen nimi ja... Jätkä hei. Sun hartiasta tulee ylös heilutteleva käsi. Pitäisikö sun olla huolissas terveydestäs? Onks tää varmasti hyvä juttu? Ja vaan joku vilkuttelee hänen takanaan ja katsoo noita portaita, niin tossa lasin takana näkyy joku toinen äijä, joka... Okei, ihan kun noi tavallaan keskustelis keskenään noi kaksi hahmoa, mun ne kattoo ehkä eri suuntaan, en tiedä. Ja vaikka ne kattoiskin samaan suuntaan, niin aika epäilyttävää meininkin jälleen kerran. Mä en nyt yhtään tiedä. The what? Sanotaan vaan niin. Vaikka... Ja okei, ne kattoo ihan eri suuntaan, ja... Siis... Joo. Tiedän, että kyse on vaan pienistä eleistä. Mutta kuvitelkaa itsenä niinku samaan asemaan, ja nyt nuo ilmeisesti lopettivatkin sen. Että yrittäkö se nyt vaan moikata tätä The Royalia? Hän oli äsken The Masked Royal, nyt Royal. Ja hän vaan ignoras heijät. Ja nyt he vaan lopetti. Koska ihan hemmetin surullista. Hetkinen muuten. Nyt tuli vaan mieleen, että saattaisiko tää olla itse Kukui? Koska The Professor ja koska tuo parran tynkä, mikä tuossa on. Olen täällä opettamassa sua, oh yeah, taisteluformaatista, joka on kiertänyt Alolan sukupolvissa. Pokemon Battle Royale, woo! Mutta Royale, mikä on Battle Royale? Sinä saatat kysyä. 4 kouluttajaa, sä oot Kukui. Koska numero 4. 4 kouluttajaa, kyllä. Jokainen ottaa 3 Pokemonia, yeah. Yhteen suureen Pokemon taisteluun, oh yeah. Kun yksi kouluttajan tiimi ei voi taistella enää, yeah, silloin Battle Royale päättyy. Kukui. Kiva, että kerrot meille tästä uudesta formaatista ja näin, mutta... Onko oikeesti ne lääkkeet nyt ottamatta, koska... Mä tiesin, että sä oot vähän epäilyttävä kaveri ja näin, mutta tää sivupersoonakin, mikä sulla on... sanotaanko näin, että... Jos joku ei pitänyt sua epäilyttävänä aikaisemmin, niin viimeistään nyt. Oikeesti. Ensiksi. Just give it a shot. Valitse Pokemonisi ja tehdään tämä. Dude, se on Masked Royal. Minä haluan taistella. Okei, me joudutaan ilmeisesti taisteluun, halusinko sitä tai en. Sinä siellä! Liity tähän hauskanpitoon. Oi vittu, ne huomas mut. Ja mäkin tulen olemaan miksissä. Oh yeah. Ja nyt meillä on ei sentään threesome, mutta foursome on vielä parempi. 4 kouluttajaa. Ja yhtä niistä ei ollenkaan kiinnosta. 2 ovat aivan sekaisin. Ja yksi on make. Wow, olipa haun nopea. Miten hän päätyi? Niin epäilyttävää meininkiä.
tästä ei voi kun nauttia, mutta samaan aikaan pelätä. Gyarados-suu ja Tyranitar-suu. Mä kuulen vitosgenen vivahteita musiikissa. Vihreästä nurkasta. Tyrannitarin suusta. Haxoruksen suusta tulee Brionne. Rockruff. Niin, ei varmasti ole kuku. Hitto mikä ilme. Type 0. Hoida nuo paskat pois tieltä, niin päästään lähtee. Ja oli Haxorus, Gyarados, Charizard ja Tyrannitar suut. No joo. Kaikki oikein kovia boksuja. Ja mä oon pienin levelisin nyt. Ilmeisesti. Tosi reilu meininki, hei. Sorry, not sorry, Kukui, mutta... Eiku hetkinen. Jos melkein Bulldozziin, niin iskeekö se kaikkiin? Kyllä! Oh yeah! Vähennetään kaikkien speedia. Hyvä, että mä en iskenyt suoraan Rockruffia ainakaan, koska... Kiitos! Hau! Mä luulen, että me oltiin samalla puolella! Hyvä, kiitos Gladion. Mutta valitettavasti saat pientä turpaanottoa Eponalta. No joo, nimenomaan pientä sellaista. Mut siis... Aina kaikilla on yksi Pokemon, joo niinhän tää menee. Vielä pikkusen kujelaa tästä kaikesta, mutta... Olis pitänyt sitten ottaa joku vähän kovemman tasoinen. Toivon, että Gladion rakas ei iske muhun. Isken Bulldozilla vielä kerran, koska olisi tosiaan kiva saada tuo Rockruffikin hidastettua. Niin toi varmasti nyt iskenyt meihin, koska... Ja älä nyt sillä Aqua Jetillä mun kimppuun, please. Eikö niinhän se voinut, koska se ei mennyt ekana. Niin, no sieltä tulee kuitenkin joku Skull tai jotain. Mikä olisi vaan tosi mukavaa, eikö oiskin? Noniin. Ehkäpä Rockruffi hävii ekana kaikesta. Disarming Voice, totta kai minua päin! Niin, osuu ihan kaikkiin. Staminaa vielä lisää ylöspäin. Nyt No mitä mä nyt muistelen, niin... Tuolla Haun Brionnella taisi olla enemmän fyysisiä hyökkäyksiä, vaikka Disarming Voice siis specialia, mutta... No niin Kukui, miltä tuntuu saada turpaa? Joten, mitä sä ajattelet? Tai mitä te ajattelette? On helppoa pitää hauskaa, kun on Battle Royaleissa, koska numero 4, siinä on sitä jotain. Sä olit todella tulessa tuon taistelun aikana. Se on tosi hauskaa, koska mä oon tulityypin trial kapteeni. Tuohan on Kiave. Nimi on Kiave, tulityypin kapteeni. Koska mä oon sitä jo teille kertonut. Ja Gladionia ei vaan kiinnosta. No mut hei, Gladion pärjäs sentään ihan okosti. Tuossa, kun kuitenkin vaan itsestään pellen näköisen ja kaikkea pitäisi osoittaa sormella häntään nauraa hänelle. Mutta joo, voit nyt tulla Vela Volcano Parkille Route 7, mä odotan huipulla. Koska mä olen niin kova äijä, että mun pitää olla kirjaimellisesti korkealla huipulla seisomassa, että voin boostata omaa egoani. Joten, Make, how? Miten mä luin, että how are your tits going? Mikä helvetti mua vaivaa? Miten teidän trialinne miten teidän koettelemukset menevät? Ihan hyvin. Minkä ihmeen takia me ignorataan Gladion oikeesti näin pahasti? Mutta herra Masked Royal, miten sä edes tiesit, että teemme meidän koettelemuksiamme tällä hetkellä? Mä tajuan sen. Se johtuu meidän amuleteen. Älä syötä sanoja hänen suuhunsa. Ja Hau, miten sä et oikeesti voit tajuta, että tuo on Kukui? No, mulla on ainakin hauskaa. Mutta miksi sinä olet täällä? Halusitko edes osallistua Battle Royaleen? Kakista ulos, poika! Mua ei kiinnosta. Jumalauta! Koska Null ja minä, meidän täytyy selviytyä omillamme. Ja mä en ikinä halua unohtaa sitä. Joten menkäähän helvettiin luotani. Kenenkään hiukset eivät ole yhtä kauniita kuin minun. Wow, onpas siinä päivän säde, ei. Sulla olisi varmasti paljon enemmän hauskaa, jos sä sallisit vain itsellesi hauskanpidon kaikkien kanssa. Sä voit tehdä myös paljon enemmän asioita, kun on yhdessä, voi tehdä paljon enemmän asioita. No, se vähän riippuu. No mä en tiedä mikä hänen ongelmansa on, mutta oli vaan hauskaa taistella. Ja sen takia mä tykkään Battle Royalesista. Ja mun Pokemoninikin
vaikuttivat pitävän niistä. No joo, hauskanpidon merkeissä niin ihan mukavaa ehkä, mutta niinku... En mä tiedä, ei se vieläkään ihan täysillä iskenyt muhun. Mut vaan että semmonen koettelemus itsessään oli sitten se, vaikka ei semmonen virallinen koettelemus. Lähdetään kuitenkin täältä, koska kukaan ei siellä antanut esineitä tai mitään. Mä tykkään tosta Machamp ilmapallosta. Koska jotenkin toi pose on liiankin miehinen. Sillä että rintalihakset suorastaan räjähtää meitä päin ja jätkä näkee kirjaimellisesti vaan punasta. Ja silmät ovat punaiset. Tuo on enemmän vaan semmonen, että hui, minä laskeudun taivaalta kuin painava piano ja hajotan kaiken säpäleiksi. Tsekataan vielä kaupunkiin vähän... Hypno! Nois, mitä kaveri? Hihihi. Noin epäilyttävästi sanoit sen. Mä muistan niitä asiassa, kun joku otti todella pahasti itteensä siitä, kun mä tein... Siis mä tein sen pelien salaisuuksia bonusjakson, kun se oli tai jotain semmoista. Mä tein Hypnosta. Mut se ei ollut siinä vaan... Mä pelasin jonkun romhackin läpi, niin joku otti todella pahasti itteensä siitä, että mä sain hänen suosikki Pokemoninsa näyttämään niin pahalta, ja niinku mä olisin keksinyt sen creepypastan, ja mä olisin keksinyt ne Pokédex-entrit Hypnolle ja tällainen, että se oli jotenkin huvittavaa keskustella jonkin aikaa kyseisen henkilön kanssa, että kuinka niinku jotkut ylipäätänsä luulee, että mä oon ihan keksinyt ja tosi suuren osan siitä, mitä mä videoillani, creepypasta-videoilla käyn läpi ja luen ja näin. Et niinku... En tiedä. Kummallista jotenkin. Miten ihmiset voi luulla sellaista, että mä oon niinku... keksinyt oikeesti ite mukamas ton kaiken. Mä luulen, että se on sanomattakin selvää, että mä en oo keksinyt Hypnon Pokédex-entryjä ynnä muuta. Ja ymmärrän, että kyseessä saattoi olla aika nuori ihminen, mutta... Come on. Anyway, käydään kaupassa. Jälleen kerran Hypno siellä tuijottelee. On jotakin kirjoitettuna hänen rintakehäänsä. Olen vain köyhä Hypno. Jaa minulle rakkautta. Ja sitten Hypno jatkaa tuijottamistasi. Ignore him. Mä annan hänelle 1000 Poké-dollaria. Oikeesti, me ostaa... Vie perhe syömään. Wowzers! Sä osaat puhua! Okei, sä Psychic-tyyppi Pokemoni. Telepatiaa ja asioita, mutta juu, kyllä. Mitä? Okei, tosi mukavaa. Ei se ollut oikeesti Hypno. Katso sinua, iso tuhlaaja. Minä niin tiesin, että joku antaisi minulle rahaa, jos minä vain esittäisin olevani Pokemon. Mutta mulla ei ollut mitään tuuria. Kunnes nyt hölmöläinen tuli paikalle, joka on make. Sinä olet ensimmäinen iso lahjoittaja, mitä minulla on ollut. On todella hohtava esimerkki ihmiskunnasta. Olen niin liikuttunut, että sain jotain tällaista. Tässä, ota tämä. Rest! No niin. Saatiin tosiaan Sleep Talk ja sitten vielä Rest, niin sillä voi saada aikaa hyviä komboja. Niin että onko Rest nyt sitten hyvä Hypnolle? En oikeastaan tiedä. Okei, mä en puhu sulle enää. Mitäs puhunkin? Jätä mut rauhaan! No joo, eipä tuo nyt haittaa mua, mutta pikkusen epäilyttävää meininkiä jälleen kerran. Mä en todellakaan ota rennosti tai mitään. En ollut puhelimellani työaikana. Teen töitä nyt. Vaikkakin kun Slowpoke tai Slowbro käyttää Slack Offia, se... Joo. Ja koska se Pokemon isku parantaa puolet HP:sta, niin sä luulet, että sä voit kirjaimellisesti Slack Offaa työaikana. Vai? Bullshit. Hitto mikä jätkä. Missä hänen pomonsa on? Mun pitäisi kertoa, että antais kunnon potkut persuksille niin, että lentäis avaruuteen ja pois täältä kaupasta ainakin. Tämä pikku Stuffuli, se taisi olla ton Pokemonin nimi, niin auttaa mua laittamaan tavaroita hyllyyn. Mielenkiintoisia menetelmiä taas, mitä tässä käytetään. Pehmolelu-pokemonit, jotka täyttävät hyllyjä tuotteilla. No, en sit tiedä, jos Pokemonit itsessään ovat parempia työntekijöitä kuin ihmiset. Ainakin parempi kuin, että korvattaisiin ihmiset roboteilla, koska... Tänä siis toisaalta joo ja toisaalta ei. Koska robotit jaksaa niin kauan, kun niissä on
virtaa tai joku ihan ohjaa niitä. Mutta jos jokin menee vikaan, niin seuraukset voivat olla erittäin tuhoisia. Saattaa nyt vaan olla, että mä oon kattonut liikaa elokuvia, nimenomaan kauhuelokuvia, mutta robotteihin ei kannata luottaa liikaa, kuten kaikki te, jotka olette pelannut Five Nights at Freddysia ynnä muuta tällaista, nähnyt ylipäätänsä leffoja, tiedätte. Juu, se on sama drifluuni. Kiitos limusta. Onpas kiitollinen. Kiitollinen ja mukava pikku drifluuni. Mun drifluun on niin vahva, että voin vain leijua sen kanssa pois. Ja mun ei tarvitse huolehtia mistään. Niin kai sä oot lukenut noit Pokédex-entryjä siitä. Ja siis te, jotka ette tiedä, niin tosiaan, Pyukumuku ja Toe Cannon ja Executor tavaraa. Ei valitettavasti ole varaa niihin. Muuten mä ottaisin tommoset Alolan Executor-jutskat mukaan. Mut niin siis lyhyesti Pokédex-kirjauksissaan kerrotaan, että Drifloon kaappaa lapsia mukaansa ja niitä ei koskaan enää näy sen jälkeen. Mukavan pimeetä taas. Mutta voi että kun mä rakastan sitä. Mitäs mä hiivin sun kassan taakse? What would you like to do? No, ostetaan täältä jotain. Strange souvenir. Tää on niitä ensimmäisiä liikattuja esineitä, mitä mä näin jossain kuvassa Cerebissä. Mulle hajuukaan, mitä tää tekee. Mä ostan sen. Koska siinä... alennuskuponki. Joten... Kyllä. Otan ne vain. Puolet hinnasta. Depicting. Mä en muista, mitä se tarkoitti. Mutta... Tää varmaan... Tai liittyykö tää niihin tapu-pokemoneihin jollain tavalla? Nyt voi auttaa millään muulla tavalla. Itse asiassa ehkä olisin voinut myydä jotain esineitä, mitä mulla on. Mutta mä taidan mieluummin myydä ne sulle, koska sä näytät geneeriseltä kaupan myyjältä. Erittäin hyvä syy, eikä vain? Jo Black Sludgea missään nimessä myy, enkä varsinkaan Red Cardia. Mutta nuggetteja kyllä, näitä mä muistelinkin, että meitä löytyy 10 tonnia. Ai niin, Star Piecekin, joo. Kyllähän näitä kalliita esineitä löytyy. Eikä siinä tainnut sitten olla mitään muuta. Nyt mä en muista puhuinko mä niinku tälle ensimmäiselle myyjälle. Eikö mä puhuin tolle jäbälle, joka tässä oli, ja mä ignorasin valitettavasti kokonaan hänen dialoginsa, kun puhuin muusta. Mutta sinä vielä. Mitäs sä myyt? Kenties TM:ia? Ei pokepalloja. Italiassa mä taidan ostaa jo 5 Timer Ballia, koska jos tosiaan saa puoleen hintaan ja tulee joku tosi... Esimerkiksi legendaarisiin Pokemoneihin noin voi olla hyviä, kun niissä nyt tuppaa... Tai monien legendaaristen kohdalla tuppaa menemään useampia vuoroja tietty, että ne saa pyydystettyä. En sit tiedä yhtään tämän pelin leguista, mutta... Nekin on ihan hyödyllisiä. Ehkä enemmän hyödyllisiä tähän tilanteeseen ois nää Quick Ballit, jos niitä sais jostain, mutta... Siinä nyt vähän healballejakin ja enempää mä en tuu tarvitsemaan. Niin hän siis sanoi, että silloin kun meistä tulee vahvin kouluttaja Loulassa, niin tullaan puhumaan hänen kanssaan uudestaan. Okei, pitää muistaa, eli siis kirjaimellisesti varmaan silloin, kun meistä on tullut champion. Eiköhän näin? Alright, tää on vähän isompikin kaupunki. Kai tuolla alhaalla vielä oli jotain, mutta mä tutkin loput tästä ja enemmän sit siitä loput Hihi Citystä, jos me nyt voidaan tutkia sitä. En tiedä, mutta ne paikat kuitenkin tutkin myöhemmin. Nyt mä menen tähän trial siteille ilmeisesti. Tai no, hetkinen. Ainakin lähelle sitä. Niin täällähän se täytyy olla. Tänne vielä ainakin kuuluis mennä. Vela Volcano Park, kyllä.